odotetaan Roman Grosjeanin ensimmäistä aikaa. Ja sitten lähtee Grosjean märänkelin pyörällä, eli ei se ihan oo vielä sitten sellaisessa iskussa. Siihen päättyy ranskalaisen matka. Toinen keskeytys kotitantereella. Se oli harmittava takaisku, mutta Grosjean yritti siinä pelata upporikasta ja rutiköyhää tuon renkaanvaihdon kohdalta. Ja nyt se kyllä voi olla sillä tavalla, että tässä nyt voittajaksi jäävät ne, jotka eivät vielä ole hakeneet